tapparallaan. Vähän aikaa sitten pyysin, että kirjoittaisit erinäisiä kysymyksiä tänne ja tänään mä olen sitten parhaat kysymykset tänne koostanut ja meinaan teille niihin vastaukset antaa. Mutta tämä hommahan lähti liikkeelle, että ensimmäinen kysymys oli nimimerkiltä Fuck Me Sideways kysyy, että kuinka iso pitää olla, että saa isoja. No tota niin, tää on kyllä semmonen kysymys, että tota niin, että sanotaanko, että tota, ehkä mä nyt skippaan tän vastauksen, mutta tota, tätä voi laittaa. Joo, no mutta terveisiä sinne vaan, että mennäänkö sitten vähän asiallisempiin kysymyksiin, lähdetään vaikka tosta. Oli, mutta saako se tulla noin? Sitten piipittää sitä sinne. Joo, no niin. No mä en ole itse koskaan tää ravintohiivaa kokeillut, mutta tota siis ilman muuta sitä kannattaa testata. Sehän on tämmönen ravintohiiva hiutale. Ja sen kun vaan muistaa, että tätä kyseistä tuotetta ei saa kuumentaa, koska ne kaikki vitamiinit ja mineraalit siinä sitten häviää siinä kohtaa. Eli voit esimerkiksi lisätä sitä vaikka jogurtin päälle ja siinä tosiaan B-vitskua on paljon ja mineraalia. Eli ehdottomasti kannattaa testata. Voi olla, että tämän innoittavana minäkin sitä käyn kokeilemassa. Toinen kysymys oli, että kun omega-3 aiheuttaa mustelmia. Tämä on aika semmoinen yleinenkin tapa, tai aika paljon meilläkin nettivalmennettavat kertoo tästä samasta asiasta. Mutta silloin voisi kokeilla niin, että pikkusen madaltaa sitä omega-3 määrää. Ja sitten vaihtoehtoisesti kokeilla sitten lisätä jotain muun hyvän rasvan lähdettä. Esimerkiksi ihan oliiviöljyä pistää sitten vähän reilummin. Ja toki tietysti hyviä rasvasia kaloja voi myös kokeilla, esimerkiksi lohi on meikäläisen ainakin oma suosikki. Smoothiet on siinä mielessä kätevä juttu, että se jotenkin menee juomalla aika näppärästi ja nopeastikin alas ja tietenkin maistuukin hyvältä. Mutta sinällään oikeastaan se ratkaiseva juttu on se, että mitä sä sinne smoothiin laitat. Eli jos siellä on terveellisiä aineksia, niin ilman muuta ei muuta kuin antaa palaa vaan. Itse aika usein tulee tehtyä esimerkiksi aamupalat smoothien muodossa ja myös vihersmoothiet on kyllä ihan oma lemppari, eli kannattaa kokeilla. Herkkuhammasta kolottaa. Yes. Herkkuhimo iskee välillä myös meikäläisellä ja esimerkiksi tässä on ihan loistava ratkaisu siihen. Eli tämmönen Pudix, joka on siis proteiinivanukas. Tätä löytyy joko kylmäkaapeista tai tää on myös sit sellainen tuote, että tää säilyy lämpöisessä, eli saattaa kaupoissa olla myös siellä lisäravinehyllyssä. Eli väitän, että vetää kyllä vertoja ihan tavalliselle suklaavanukkaalle, eli hyvä vaihtoehto. Ja sitten noin yleisesti tähän herkkuhimoon, koska se on semmoinen asia, minkä kanssa me painitaan jatkuvasti, niin se, että sä muistasit pitää riittävän säännöllisenä sen ruokarytmin. Eli se herkkuhimohan tulee monta kertaa silleen, että sä et ole syönyt oikeastaan mitään ja sit tulee semmoinen hirvittävä kiljuva nälkä ja sit saatetaan vetää mitä sattuu. Eli kun sä syöt säännöllisesti noin 3 tunnin välein, niin silloin tätä pahaa himokaa ei pitäisi sit tulla. Muista myös se, että jos se nyt sit välillä yllättää, niin älä anna periksi, vaan taistele sitä vastaan, koska jos sä vaikka vartinkin päästä tutkailet asiaa uudestaan, niin voit todetakin, hei, se meni ohi ja sä oot taas asteen verran vahvempi, koska et heti mennyt sen himon perässä. Sitten no, tähän antaisin vinkiksi sellaisen, että kokeilepa lisätä sinne vähän enemmän semmosia proteiinipitoisia välipaloja. Eli toki se hedelmäkin voi olla välipalana ihan jees, mutta aina paremman tuloksen saisit niin, että söisitkin sitten vaikka jonkun protskutrinkin, tai esimerkiksi tämä sama Pudix toimii välipalana, tai vaikka rahkaa, tai jotain semmoista, mikä olisi nopeeta. Eli jos sä oot tosi kiireinen, niin pidä huolta siitä, että sä silti käyt sen välipalakin syömässä. Jos ei mitään muuta, niin laita vaikka kello hälyttämään, nimittäin itse ainakin huomaa joskus, kun oikein uppoutuu johonkin työhommaan, niin sitten huomaa, että se ruokaväli venyy liian pitkäksi. Eli säännöllisyyttä siihen, ja niin kiireinen ei ole kukaan meistä, etteikö kerkeisi vähän sen edes syömään. Ja miksi? Joo.
No nämä on kyllä kaikki ihan erittäinkin hyviä vaihtoehtoja. Eli sanoisin, että käytä niitä kaikkia, eli vaihtele. Ja tietysti jotain eroa nyt tulee, jos mietitään, että onko joku vaikka pasta, onko se täysjyvä pastaa vai sitten tosiaan valkoisesta. Otapas uusiksi. Joo. Ero löytyy vähän siinä, että käytätkö tämmöistä vaaleita tuotetta vai sitten täysjyvää. Eli se vaalea tietenkin imeytyy vähän nopeammin. Eli voit kokeilla myös semmoista, että treenin jälkeen ottaisi tämmöistä vähän nopeammin imeytyvää. Mutta muuten pääsääntöisesti sanoisin, että suosin niitä täysjyväversioita. No sulle antaisin semmoisia terveisiä, että tietenkin lähtisit rohkeasti nostamaan niitä kalorimääriä, mutta kun sä syöt sen, ne kalorit puhtaasta ruoasta, eli se ei ole tietenkään mitään karkkia eikä mitään rasvasta eikä tämmöistä, niin sitä puhdasta ruokaa, niin silloin sä tuut pääsemään varmasti parhaaseen lopputulokseen. Eli käyttäisit jokaisella aterialla, että siellä olisi se proteiini, hiilihydraatti ja se hyvä rasvan lähde. Ja se, että sä söisit 5 kertaa päivässä, eli se olisi säännöllistä, se aineenvaihdunta joutuisi koko ajan tekemään töitä, ja pikkusen nostasit niitä määriä hiljalleen ja hiljalleen, niin mä uskon, että lopputuloksesta tulee tosi hyvä, ja tuut huomaamaan, että ei se semmoiseksi pehmeeksi siihen sun kroppaan varmasti näe, ja sit sä opit toivottavasti jonain päivänä myös iloitsemaan siitä, että kun alkaa pikkusen sitä pattiakin näkyy ja tulee vähän muotoakin siihen kroppaan. Ja kun sä totutat itsesi tällaiseen rytmiin, niin sä huomaat, että sä voit koko ajan syödäkin sitten enemmän ja enemmän. Eli ihan älyttömästi tsemppiä sulle. No nesteen poistohan on hyvin tällaista niinku tilapäistä, eli nestettä saadaan pois äkkiä, ja mä aina joskus sanonkin, että neste lähtee nopeasti ja se tulee nopeasti kehoon, mutta läskin kanssa onkin sitten vähän toinen juttu. Se onneksi ei koskaan tuu meidän kroppaan näin, mutta välillä se myös lähtee sieltä tuskastuttavan hitaasti. Eli on tietysti eritettävä ihan ne asiat, että ne on eri juttuja, että poistatko sinä rasvaa vai nestettä sun kehosta, ja se nesteen poisto on vaan tilapäinen ratkaisu. Ja toki näistä joistakin ruoka-aineista saa semmoista hetkellistä helpotusta siihen tilanteeseen, että nesteet humpsahtaa, mutta kyllä mä nyt olisin sen puolella. Eli söisit hyvää oikeanlaista ravintoa niin, että se rasvan määrä siellä kropassa sitten lähtisi, niin sitten ei tarvitsisi näitä poppaskosteja käyttää, kun ehkä jo näissä pessutilaisuutena, jos nyt pitää oikein hehkeenä olla vaikka jokin juhliin menossa. No ihan semmoisena nyrkkisääntönä voitaisiin pitää, että sitä proteiinia voisi syödä noin 2 kiloa. Ops, aika paljon. Voi olla, että tulee hyvät, joo, no niin. Semmoisena nyrkkisääntönä voitaisiin pitää, että proteiinia olisi hyvä syödä 2 grammaa per painokilo. Ja sitten hyviä rasvoja voisi olla 1 gramma per painokilo. Ja sitten se hiilareiden määrähän riippuu aika paljon siitä sitten, että kuinka aktiivinen sä olet, minkälaiset tavoitteet sulla on. Eli se on se määrä, mitä sitten joudutaan sen kulutukseen ja aineenvaihdunta ja vähän taustojenkin mukaan sitten kartoittaa. Mutta sen kyllä näkee sitten siinä, että jos se on oikealla mallilla, ei toi ole ihan tyhmä juttu. Voidaanko ottaa uusiksi? Voidaan kuitenkaan. No niin. Ja sitten se hiilareiden määrähän riippuu sit siitä, että kuinka paljon sä liikut ja kuinka aktiivinen, millaiset tavoitteet ja vähän taustoistakin. Eli se on se määrä, mihin mä en pysty ihan semmoista konkreettista lukua tässä antaa, koska se on niin susta ja sun taustoista ja tavoitteista kiinni. Ja sitten vielä viimeinen. Joo, yes. No semmoisella plus miinus nolla. Ettehän te laitasti näitä mokia sinne. Plus miinus 0 kalorin kulutuksella päästään kyllä semmoiseen tilanteeseen, että lihasmassa kasvaa, koska ennen kaikkea kysymyshän on nimenomaan siitä, että kuinka kovaa ja hyvin sä treenaat. Mutta jos on nyt tarkoituksena todellakin lähteä niihin pluskaloreihin, niin semmoinen turvallinen määrä nyt olisi varmaan nostaa niiden hiilareiden määrää vähän sen, eli semmoinen ehkä 300 kaloria päivässä voisi olla semmoinen oikea määrä. Ja tietenkin muistaa se, että oikeasti sen treenin pitää olla kovaa, koska silloin kun se on kovaa, niin ai vitsi, sitten tapahtuu, eikä tarvitse stressaa siitä, että rasvaakaan kehoon kertyisi.
Mut kiitos näistä mahtavista kyssäreistä. Ja jos nää nyt on liian tämmösiä maailmaa syleileviä ja suuntaa antavia, niin jos sä nyt haluat ihan spessuvalmennusta ja tietoa, niin sitten ei mitään muuta kuin liityt Fitfarmin sivuilla meidän nettivalmennuksiin mukaan, koska silloin me voidaan auttaa nimenomaan sua henkilökohtaisestikin, eli kirjoitellaan tarkempia ohjeita näihin, mutta toivottavasti näistä vinkkeistä oli sulle jotain apua, palaillaan.